Vittu siisti. Tähän menee mielenkiintoisesti. Ei hyydy. Vittu. Ja sitten uudestaan. Ne nyt samalla se lähtee tosta. Sama kohta. Vain loppus. Ei lähtenyt. Ei no, nyt meni kyllä. Vittu noi menee niinku loppuun tollaan hienosti. Tai katoo vaan ilman. Mä veikkaan, että se kohtaa tässä. Makkara vaan tuohon. Pitäisikö meidän testata tänään sitä vitu routapanosta? Mitä? Routapanosta. Tehdään ruudista tällainen keku. Sitten vähän tiivistetään sitä. Älä vielä. Ja sytytetään sen, se räjähtää ihan vitunmoisen potero. Loppukaa. Vielä. Vittu on tossa käristetty toi kusipä. Hei, käristetään. Käristetään. Yksi pannu. Yksi pannu. Nopea vaan. Mehton. Ot tosta. Kannattaa loppusodasta pitääkin. Joku osaa vielä loppusota vielä. Niin. Hei, pistää rinki sinne ympärille. Tulirinki. Joo. Ring Ei. of fire. Ei jumala. Ei vaan ei se pysy. Pistä siihenkin vähän ruutia. Just noin. Nyt tikkua perä. Kuoleeko se heti vittu? Ei. Halavaa. On liikkunut. Ei sitten. Nyt nopeasti. Vähän liikkuu se. Motherfucker. Vittu se on pitkä. No vittu, en mä kerennyt. No niin. Nyt loppuleiki. Se on muuten vähän se levis. Ei jumala. Grillottu ja Kuka syö? toukki. Kuka syö? Kiellät nyt. Ja nyt lopetetaan. Kopsi kuka.